Hyödynnetäänkö teillä tekoälyä jo konkreettisesti? Jos ei, niin Aimiten ohituskaista on ratkaisu. Autamme teitä vähentämään manuaalista työtä, säästämään aikaa ja leikkaamaan kustannuksia. Palvelumme on suunniteltu maksimoimaan hyödyt ja minimoimaan investoinnit. Kiinteä hinta 1 500 € ja räätälöity ratkaisu viikoissa. Oli kyseessä uuden idean toteutus, nykyisen tuotteen parantaminen tai prosessien tehostaminen, niin Aimiten auttaa teitä. Ohituskaista etenee suoraviivaisesti. Aloitamme lähtökartoituksella. Seuraavaksi rakennamme räätälöidyn ratkaisun ja lopputulos on aina konkreettinen toteutus, ei vain suunnitelma. Tilaa ohituskaista jo tänään. Ei riskejä yrityksellenne. Jos emme yhdessä löydä kehityskohdetta, palautamme rahanne. Jos jokin jäi askarruttamaan, varaa vartin tapaaminen alla olevasta linkistä. Koska äly kuuluu kaikille.